Petu! Petu! Teettekö tätä muuta? Toisen lelu. Onkohan se kohta ihan entinen se imuri? On se, koska siinä on hampaita. Ottaisiko ne tän? Ois. Voidaan vaihtaa. Otappa se pois niin, että jos ne... Älä nostakaan. Yritä saada ne irti. Peter, yes! Mä sain yksin. Ota se imuri pois, jos se niiltä. Se vois leikkiä tuolla lelulla. No nyt taistella tosta lelusta. Leikki Erkku sen pennun kanssa. Tuolla lelulla. Se voi taistella lelulla vaikka. Ota sen lelu kato. Noniin. Anna. Peter, paholainen. Daisin kanssa painii. Kun on liukkaat lattiat. Mistä se tulee? Niin on sitten taas. Oi, varovasti. Anna lelu sille, Erkka, älä mene karkuun, kun se menee. Sä tiedät, että se menee sua perässä. Anna sille lelu. Älä. Pekka. Täytyy hallita itseään, jos kuulee niin kuin lelu. Anna sille kisken kanssa. Pekka, let's go. Keisti on ihan sitä mieltä, että miksi ne ei lähde munkaan leikkiin. Anna leikki. Se on niin paljon kaikkea, ettei tiedä mihin kävisi. Lentokin on se. Se pysyy, kun se haluaa leikkiä Daisy. Onpas tuonut huonomuistisia. Mut se tuli hulluksi. Taas. Sehän. Daisy, hei, vähän relami. Pennut lentää. Hullu mutsi. Oliko hullu mutsi? Älä Erkku koko ajan vinkuta jotain. Anna niiden ollakin. Hei. Jotain faidaa. Kuka se oli? Kuka oli siinä? Oliko se Peter? Nyt sitä alkaa väsyttää, jos menis kattoo lentoa vähän sen vielä.
Onko siellä se mustavalkoinen? Olisi kiva mennä leikki sen kanssa. Voiko se leikkiä? No vois se nyt kohta leikkiä. Perkko, anna se itselle tulee. Tulee meno. Niin ajatus. Lempiduuni kenkien syönti.